No niin, sitten lapset saarnataan Efesolaiskirjeen 6. luku, jakeet 5-9, heti sen perään, kun on ensin rukoiltu. Herra, kiitos sun sanastasi. Anna meidän olla välikappaleina siinä maailmanvalloituksessa, jossa tämä sanoma vallottaa kaikkien ihmisten sydämet ja sitä kautta muuttaa maailman takaisin sellaiseksi paratiisiksi, joka se alun perin oli. Kiitos, että me saadaan nyt uudessa taivaassa ja uudessa maassa lukea, tutkia ja julistaa sun pyhää sanaas. Anna meille anteeksi kaikki meidän virheet, mitä me tässä tehdään, ja johdata meidät päivä päivältä täydempään ja täydempään totuuteen. Aamen. Sitten luetaan jakeet. Orjat, olkaa kuuliaisia maallisille isännillenne, vilpittömin sydämin, niin kuin Kristukselle, peläten ja vavisten, ei silmän palvelijoina ihmisiä mielistellen, vaan Kristuksen palvelijoina noudattaen Jumalan tahtoa koko sydämisesti. Palvelkaa hyvillä mielin, niin kuin palvelisitte Herraa, ettekä ihmisiä. Tiedättehän, että mitä tahansa hyvää kukin tekee, sen hän saa Herralta takaisin, olipa orja tai vapaa. Ja te isännät, tehkää samoin orjille, ja jättäkää uhkailu, sillä te tiedätte, että heidän, niin kuin teidänkin, Herranne on taivaissa, ja ettei hän katso henkilöön. Ennen kuin tutkitaan teksti tarkemmin, mä selitän vähän lyhyesti, mitä orja tarkoittaa. Eli me on käytykin läpi sitä vanhaa testamenttia kuunneltu, niin siellähän oli se sääntö, että jos joku kidnappaa ihmisen, siis kaappaa ihmisen mihin tahansa käyttöön tai syystä, mistä tahansa, niin jos ihminen ilman lupaa kaappaa toisen ihmisen, niin hänet pitää telottaa. Semmoinen oli no, ainakin enimmäisrangaistus sellaisesta rikoksesta Jumalan lain mukaan. Ja sitten taas nykyään siis ihmiset, kun ne kuulee orjuudesta puhuttavan, niin ne ajattelee, että se tarkoittaisi sitä. Että kun Raamatus puhutaan orjista, että se tarkoittaisi, että olisi ihan ok kidnappata ihminen ja pistää se pakkotyöhön. Niin siitä tässä ei ole siis kysymys, vaan se on vanha aika ollut vähän samanlainen kuin meillä on nykyään niin kuin erilaisia keinoja, miten rahattomat ihmiset saa hakea valtiolta rahaa niin kuin asumiskuluihin ja muuhun, eli sitä sanotaan sosiaaliturvaksi. Niin orjuus on ollut yksi semmoinen vanhan ajan sosiaaliturvan muoto, että jos joku ihmisen rahat kokonaan loppuu, niin sen sijaan, että hänen täytyisi kerjätä tai kuolla nälkään, niin hän on saattanut myydä itsensä orjaksi. Eli se on niin kuin periaatteessa siis silloin sen omistajansa työntekijä, ei sitä orjaa saa mitenkään huonosti kohdella tai niin kuin pitää nälässä tai muuta, vaan se on silloin vaan työntekijä, joka on myynyt itsensä jollekin toiselle, että saa vaikka velkansa maksettua tai muuta. Niin sitä se orjasana pitkälti Raamatussa tarkoittaa. Tietysti täälläkin on sellaisia, vaikka ne Egyptin orjuudessa olleet israelilaiset, niin niillähän se orjuus oli sen takia, että ne orja-isännät oli niin kuin niille pahoja, niin se oli tietysti ikävää aikaa, mutta se ei automaattisesti orjuus ei ole huono asia, jos ne isännät kohtelee niitä orjia hyvin. Mutta periaatteessa vastine orjalle nykymaailmassa on työntekijä. Et se on niin kuin suurin piirtein sama asia. Tietysti mielessä, kun meillä ei ole vaikka omaa yritystä mulla tai äitillä, niin me ollaan tietysti mielessä enemmän orjia kuin isäntiä, eikä se ole mitenkään huono juttu. Mutta tuolla jakeessa 5 sanottiin, orjat, olkaa kuuliaisia maallisille isänillenne vilpittömin sydämin, niin kuin Kristukselle peläten ja vavisten. Niin tosiaan orjien tai nykyään työntekijöiden täytyy olla kuuliaisia töissä. Ja se on myös yksi sellainen niin kuin asia, mitä ei niin kuin kauheasti ihmiset haluaa kuulla nykyään. Että varmaan siis koskaan muullonkaan, mutta ihmiset haluaisivat olla jotenkin aina kiukkuisia ja katkeria työpaikkansa omistajille tai pomoille. Että jos työpaikat puuttuu jotain, niin siitä alkaa hirveä pillitys ja nurina ja valitus. Ja jos työpaikalla käsketään tekemään jotain, niin siitä alkaa monesti ihmisten keskuudessa kauhean semmoinen ruikutus, että emme haluu. Siis semmoinen kuin koulussa aina, kun läksyjä annetaan. Se on varmaan teille tutumpi tilanne. Mutta täällä sanotaan, että orjienkin pitäisi olla
isän yleensä kuuliaisia. Eli vaikka ne isännät ei aina ole edes reiluja ja vaikka niiden pyynnöt voi olla kuin järsyttäviä tahansa, niin kristinusko ei muuta maailmaa sillä tavalla, että orjat kapinois, vaan sillä tavalla, että kaikki alistuu toisten ihmisten valtaan ja nöyrtyy palvelijoiksi. Ja sitten kun niin tekee sekä orjat että isännät, eli sekä työntekijät että työnantajat, niin sitten vasta maailmasta tulee parempi paikka, kun sekä johtoasemassa olevat että niiden alamaiset, niin kaikki rakastaa toisiansa. Sehän on se Raamatun tiivistelmä, että se on koko Raamattu tiivistettynä, että rakasta Jumalaa kaikesta sydämestäsi, sielustasi ja mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Niin yksi tapa, millä työntekijä voi sitä, tai orja toteuttaa, on se, että on kuuliainen pomollensa. Ja orjille sanottiin tuossa kutosjakeessa, että heidän ei pidä tehdä hommia silmän palvelijoina ihmisiä mielistellen, vaan Kristuksen palvelijoina, noudattaen Jumalan tahtoa koko sydämisesti. Niin se, ettei pidä olla silmän palvelija ja mielistelijä, niin se tarkoittaa sitä, että työntekijän ei kuulu niin kuin vaan pomon mieliksi tehdä kaikki asiat hyvin, vaan silloinkin kun pomo on näkemässä, niin asiat tehdään hyvin. Eli jos tietää, että voisi vaikka niin kuin jättää työt tekemättä ja istua vaikka 3 tuntia putkeen kahvilla vaan ja saada siitä palkan, eikä jäisi kiinni, niin täytyy Raamatun mukaan tehdä se 3 tuntia silti töitä. Ei pomon mieliksi, vaan sen takia, että Jeesus kuitenkin näkee, että oletko sä työajalla laiskottelemassa vai tekemässä niitä hommia, mitkä sulle on säädetty, niin lopulta se todellinen pomo on kuitenkin Jeesus. Jokainen työpaikka on Jeesuksen omistama ja lopulta me tehdään siellä hänelle töitä. Se tarkoittaa käytännössä siis sitä, että oli työ mikä tahansa, niin se on arvokas. Se tuo, jos se on rehellistä työtä, niin se tuo jotain hyvää tähän maailmaan. Meidän ei ole tarkoitus vaan niin kuin mennä johonkin luostariin maailmaa pakoon ja 24 tuntia päivässä tuijottaa vaan Raamattua ja unohtaa kaikki maalliset asiat, vaan kaikki esimerkiksi roskakuskin työ, tai no otetaan paremmaksi esimerkiksi se, että oletteko te nähneet sen ison auton, kun meidän pihasta käy joskus noista paskakaivoista imemässä sen sisällön semmoisella valtavalla tunkkasella letkulla sinne säiliöön ja johonkin mereen sen sitten kippaa tai johonkin, no ei oikeasti, kai se johonkin jäteveden puhdistamoon menee. Niin sekin tuntuu, että ei se nyt voi olla kovin pyhä tai hieno ammatti. Mutta oikeasti se, että joku ajaa rekkaa, mikä ei mene paskaa, niin se on Jumalan palvelusta siinä, missä mikä tahansa muuhunkin työ. Että työssä aina tehdään jollekin toiselle ihmiselle jotain hyvää. Että joku lakaisee katua ja joku leipoo leipää, mutta ne on kaikki sellaisia asioita, mitä ei kuulu tehdä vaan pelkästään palkan takia, vaan sen takia, että siitä on kaikille ihmisille joku hyöty. Ja se on silloin myös Jumalan palvelemista. Siitä muistutettiinkin tuossa jakeessa 7, että palvelkaa hyvillä mielin, niin kuin palvelisitte Herraa, ettekä ihmisiä. Koska lopulta työssä aina palvellaan Jumalaa, eikä ihmisiä. Moni työpaikka, mikä teilläkin varmaan tulee vastaan, varsinkin kesätyöt, on monesti semmoisia, että ne yrittää vaan niinku huijata, että kun nuoret vielä on niin tyhmiä, ettei ne uskalla sanoa ei, ja niin ahkeria, että ne saattaa jaksaakin jopa tehdä jotain, niin esimerkiksi kesätöissä yritetään monesti vedättää, että nuoret tekisi ilman taukoja tai ilman ylityöllisiä tai mitä ikinä, niin no, jos on mahdollista vaihtaa työpaikkaa, niin se on varmaan silloin paras ratkaisu. Mutta jos ei sellaista vaihtoehtoa ole, niin ei saa lähteä mitenkään kostamaan tai kapinoimaan työnantajaa vastaan, vaan täytyy palvella hyvillä mielin, vaikka se olisi kuin hullu ja huijari ja ties mitä, koska lopulta aina työssä palvellaan Herraa eikä ihmistä. Sitten oli toi jae 8. Tiedättehän, että mitä tahansa hyvää kukin tekee, sen hän saa Herralta takaisin, olipa orja tai vapaa. Vapaa tarkoittaa siis sellaista, jolla on joku oma business, ettei sen tarvitse olla toisen työntekijä. Niin vaikka työnantaja olisi meille paha tai ärsyttävä tai huijaisi meitä, niin kaikki se kuuliaisuus työssä tai missä tahansa muuallakin, niin me saadaan aina Herralta takaisin. Eli kaikki nekin hyvät työt, mitä me tehdään niin, ettei kukaan ihminen saa niistä koskaan tietää, niin Jumala tavalla tai toisella lopulta aina niistä palkitsee. Vaikka me annettaisiin vaan
kylmää makaronilaatikkoa jollekin ihmiselle, joka tulee meidän ovelle nälissänsä, niin Jumala palkitsee meidät siitä. Vaikka me sanottaisiin vaan koulussa, että sukupuoli on kaksi, niin Jumala palkitsee siitäkin, koska sillä soditaan sitä pahaa ideologiaa vastaan, joka yrittää tällä hetkellä meidän lähipiirin mielet myrkyttää semmoisella ajatuksella, mistä on oikeasti haittaa. Eli joskus se voi olla jotain ihan pientä ja turhanpäiväisen tuntusta, se hyvän tekeminen, ja joskus se voi olla jotain tuommoista puhumistakin. Että saa puhuta järkeä tyhmille ihmisille, että ne viisastuisi. Tai vaikka lahjoittamista rahaa tai mitä ikinä. Jos me tehdään se, jos me yleensäkin tehdään se, niin Jumala palkitsee meidät siitä. Näki ihmiset sitä tai ei, eli töissäkin sitten, niin me voidaan olettaa saavamme Jumalalta palkka. Vaikka pomo ei olisi aina näkemässä, että me ollaan ahkeria ja tunnollisia, niin Jumala palkitsee aina niistä. Eli Jumala toisin sanoen tuomitsee jokaisen ihmisen hänen tekojensa mukaan. Hyvät teot ei ole mitenkään turha juttu, vaikka jotkut jotenkin, kun hyvillä teollahan me ei pelastuta. Mitenkäs me sitten, jos se hyvillä teolla ei pelastuta, niin millä me pelastutaan? Eiku, miten se kysymys mun kuuluu kysyä? Ei musta noin kuulu kysyä, kun miten mä kysyn se? Nyt on helle syönyt mun aivot. Ai niin joo. Niin, miten ihminen voi pelastua? Ihmiselle se on mahdotonta, mutta Jumalalle kaikki on mahdollista. Juu. Eli ihmisen on mahdotonta pelastua niillä hyvillä teoilla. Mutta kun Jumala on nyt kerran meidät pelastanut, niin sen jälkeen me ruvetaan tekemään niitä hyviä tekoja niin paljon kuin ikinä mahdollista, koska Jumala maksaa meille niistä palkan. Yksi hyvä teko voi olla vaikka rohkeasti askarilla tämmöinen lippu ja piilottaa se johonkin salaa, johonkin, missä joku sitten näkee sen ja huomaa, että hetkinen, maailmassa on vielä joku sen verran järjissään, että vastustaa tämmöistä pahuuden ja tappamisen ja rikoksen symbolia. Mutta mennään vielä tuohon 9 jakeeseen, että tässä ei tosiaan pelkästään orjille ollut sääntöjä, vaan myös niille isännille, eli työnantajille. Ja te isännät, tehkää samoin orjille ja jättäkää uhkailu, sillä te tiedätte, että heidän, niin kuin teidänkin herranne, on taivaissa ja ettei hän katso henkilöön. Tässä on siis pointtina se, että pomot luulee olevansa joskus pomoja, mutta ei ne oikeasti ole, vaan todellinen pomo on Jeesus Kristus taivaassa. Pomot luulee määräilemänsä kaiken näköistä, vaikka todellisuudessa Jeesus määräilee, että koska ne pomot elää ja koska ne pomot kuolee. Jos Jeesus päättäisi, että pomo saa sydänkohtauksen ja kuolee siihen paikkaan, niin hän kuolisi. Et jokainen henkäys, kun pomo hengittää keuhkoihinsa ilmaa, niin hän hengittää sitä Jeesukselta lainaksi saamansa nenän kautta keuhkoihin, jotka hän on saanut Jeesukselta lainaksi. Eli pomoista kaikki on kuitenkin täysin Jeesuksen omaisuutta ja Jeesuksen orjia sitten taas. Eli tässä on myös muistutus ei pelkästään työntekijöille, vaan työnantajille siitä, että ei saa ruveta ylimieliseksi, vaan muistaa, että se johtaminenkin on tehtävä niin, että täytyy muistaa johtaa Jumalan tahdon mukaisesti ihmisiä. Eli pomojen täytyy alaisiaan rakastaa niin kuin itseään, tai muuten he on pomojen sijasta rikollisia. Koska Jumala määrää säännöt, ja ne säännöt, jos joku rikkoo Jumalan eli meidän kuninkaamme sääntöjä, niin hän on silloin rikollinen. Hänet pitäisi heittää tyrmään opettelemaan, että miten sitä pomon työtä oikein hoidetaan. Ei siis uhkailemalla, että tee ilmaisia ylitöitä tai saat kenkää, vaan rakastaen sitä ihmistä, joka on hänellä töissä ja maksaen palkka silloin, kun kuuluu. Mulla on nykyään ihan kiva työ, mutta mä oon tosi monessa aikaisemmassa työssä ollut ihan niin kuin täysin silleen, että koko homma on täyttä niin kuin huijausta joltain osin, että yhdessäkin mulle sanottiin heti työhaastatteluissa, että joo, pääset tänne töihin, mutta me ei sitten makseta ylityökorvauksia ikinä, että ota tai jätä. Ja mä hullu sitten menin sinne töihin silti muutaman kuukauden semmoista hommaa tein esimerkiksi silloin ilman ylityökorvauksia, vaikka päivät oli monesti ihan kello ympäri, että tietysti ihmisellä on lupa kaiken maailman huijattavaksi sitten halutessa alistua, jos se työ on muuten kivaa tai muuta, mutta ei sillä pomolla ole kyllä silti oikeutta sellaista tehdä, että kun Jumala tuomitsee kaikki tekojensa mukaan, niin jos joku
Pomo on tosiaan ottanut oikein asiakseen huijata alaisiaan, niin hänet tuomitaan siitä iankaikkiseen kadotukseen lopulta. Paitsi, jos hän uskoo Jeesukseen, niin sitten hän saa anteeksi rikoksensa ja häntä myös velvoitetaan, että lopeta niiden tekeminen. Jeesushan on tosiaan kuollut kaikkien niiden puolesta, jotka häneen uskoo. Ja suuri osa meistä Jeesuksen uskovista on jotain entisiä hörhöjä, hihhuleita, rikollisia ja ääliöitä. Joten, no, jos joku nyt siellä katsoo ja sattuu olemaan rikollinen ääliö, niin tervetuloa joukkoon. Lopettakaa rikoksena ja uskokaa Jeesukseen. Ja menkää sen jälkeen reformoitun seurakuntaan, niin kuulette hänestä lisää.